tosta ympäri. No niin. Tällään kanssa jos näin. Ai miten päin. Koetaan ite pärjäällä siinä. Selkeitä enemmän kuin helvettiä. No niin, menes pois tieltä. Ja sinä kanssa. 2 penderiä, 3 penderiä, soistenderi, Siemi-selväni 85. Se on sama asia kuin miettii, missä life oli elämää, missä on life, kun oot VD-raha, kun vaikka Romanobrodi Siemissä on koti, kun samalla sori. Oli se mikä ei hyväksytä täällä, kun on kolis kuin roska. Sä voit 10 skippos postaa, se on Sky netissä Siemissä on vaan suen koutras niinku paska persees, herne nukas. Sä oot naispedofiili, missä käyt toulas, kun on sama asia kuin holja, kun kissa on voimaa, kun vaikka koiravoima, missä pissalla viisas, kun on kiivaasti siellä, missä riivas, kun limpos olla kirsulessa, kun kuulet kaiju sun sisällä, siellä sun pääs pideessä, missä on paska perseestä tullutkin pihvi, mikä on WC-pöntö, jos sippuri suola, kun on siis sama kuin silppuri huoltaa. Siinä, missä on kilpari kuonaa. Tai mitäs sitten, se on sama asia kuin stillis huokaa. Se on sama kuin villiä, missä on muonaa, eikä se mitään tarkoita koska vaan luokka. On sitä, et oo paskapuussa kuksalla oli kuin äsken, että missä on sun stenoksi. Tai onena oot siellä, missä on samat asiat kuin menonkin. Siellä missä on vaistelematta kuitenkin sama kuin Levotsin. Tai helottava punapeli paviaani, missä oot katjari. Kun harikali, missä on suolimato. Tietenkin myös nauha ja kasetti, kun liuskanen antaa sulle. Sitä, mikä on mitä, missä, milloinkin, se on liikaa, en mä tiedä. Meitään, me länteen. Ja kuule painussa ja rakkaudessa sun pään sisällä helvetin, mikä sun sisälitää. Se on sit Ville Itälä, missä oot paipyrokraatikko pai sinne, missä oot laatikos. Kun limut, kun lypsät, se on kypsää pydee. Siinä missä oot sukkapidari, kun kuka sä kasvat niinku kilppari. Sä oot siellä patukas, missä oot hiljaa siis. Siellä missä viljasi on pakastimessa, kun Milky Way patukka, missä oot kalkattimessa, kun sarasvaattimissa arvasi. Sukkiako Boris laittaa reppuun kuusta, lätkäs takaa peppuun muista. Se on kiekko sun hampaissa. Se on hanauramas, missä ottaa haapatukka. Sä et odota mitään. Mä laitan sut sinne sisään. Sä oot isikses, mistä pidät. Sä oot Jereaho, Interiesse, Milhan ja kävi perhe rejehti imemässä kahvia. Sä laitoit siihen kiehuvaa vettä. Mä vedän sitä kurkusta alas. Litrat alkolla. Hyppä parkkeeras. Mieti kun se on pimeä puoli. Sä voit mennä sinne ton Mikalle kanssa etsiä sun huolia. Siinä Ville itsellään pilleri, kun oot siinä missä on suolimaton. Niin kuin vaikka Viivi, HIV-viineri tai Pekka Perunapää. Ei kiinnosta sun piksarämmä. Sä voit painua helvettiin, kun lisää lämpöä. Se on mikä? Tuolla on talo ja kaikki muutkin. Se on kuuppiina kuin El Padre-aluna. Se on helmeen siemispatrona. Se on huutautua kirkkonummelle kuin kon. Tai sit on vanki niinku HC-arvosi, kun HIV, C-hepatiittina hiipii, se on HC. Niin kuin esimerkiksi CHC, missä IV-käytös tulee syvän hiri. Tai me katsolla ohkolla, mitä tapahtuu, kun mut koittaa tappaa. Se on siellä monta. Se on onni, missä kukka kärpänen. Sä oot musta-aine, sustapaine. Se on kusta sun kallos, missä mummo vaihtuu ja perese piikki vaihtuu.